Jon Etsille tullut postia taas. Voi että miten nätti vaaleanpunainen kirjekuori. Tullut ihan priority-postilla. Takana lukee mitä siellä on, eli CPU. Täällä on tuota The Chisli laittoi mulle prosessorin tulemaan. Tämä on tuohon Dellin Optiplex GX620 uusi prosessori. Tässä pitäisi olla ja onkin varmastikin tuo Intel 945 prossu. Siitä ei nyt näy mitään tuosta, mutta antaa olla vielä tuolla teippien alla. En rupea repimään sitä pois. Ja tämähän tulee nytten tuohon tähän. Mulla on tuo Dellin Optiplex-kone, niin tuohon tulee tää prosessori. Jeps, nyt tulee joku sisälle, niin pitää avata oven.